No niin, oikein hyvää sunnuntaita vaan kaikille. Ja viimeisimmät tiedot, tosissaan Venäjä-aiheella mennään. Viimeisin tieto on, että Venäjä suunnittelee hyökkäystä Kiovaan. Ja meinaa Kiovassa ottaa alueita haltuun ja samalla meinaa tappaa siellä siviilejä. Jotenka siellä on varmaan lapsia ja muita, niin siellä on vaan aikamoinen perilöyly on varmaan Kiovassa tulossa. Tää on viime hetken tieto. Ja tää on aika paikkansa pitävä tää tieto, että kyllä Venäjä meinaa tosissaan hyökätä Kiovaan ja siellä ei paljon paina siviili. Ihmishenki on halpa. Siinä Putin toimii taas frankkarina. Oikein kunnon frankkari. Oikein kunnon paskaotsa se kaveri. Mutta se on jo, kun Venäjä hyökkää tuonne Kiovaan, niin siinä tulee semmonen homma, että Venäjä ei selviä siitä hommasta ihan noin vaan. Venäjällä tulee aikamoinen selkäsauna tästä hommasta ihan varmaan. Venäläiset sylkee legoja kohta suusta. Voin sanoa, että punainen väri on kohta valttia, mitä valuu venäläisten suusta. Sotilaiden suusta. Venäjän kansahan ei voi tämmöiselle mitään. Ja venäläisen kansakin on peloissaan siellä, mitä ne oikeasti niinku puuhaa siellä. Ja häärää varmaan häpeä kanssa tota. Maan toimia ja muuta, mutta tää on todella raakaa. Et mä en niinku, se sekunti sekunnilta lähenee se hyökkäys sinne Kiovaan. Tässä ollaan vähän pelon sekaisin tunteen. Se on niin lähellä Suomeen toikin paikka, että. Ja meinaako Suomi osallistua sitten niinku Ukrainan tukemiseen. Tosin noilla hävitteillä, mitä nyt Suomella on käytössä, niin ei niin paljon heiluta, mutta. Tilannehan olisi toinen, jos meillä olisi ne uudet koneet jo käytössä, mutta. Pelon sekaisin tunteen jäädään odottamaan tätäkin hommaa, mutta ei muuta kuin oikein hyvää alkavaa viikkoa kaikille ja lunta on tullut taas reilusti. Yrittäkää olla kaatumatta ja muistakaa tilata kanavaa ja levittäkää sanaa, peukuttakaa ja kommentoikaa näihin kuviin ja näihin ikäviin tunnelmiin täältä tähän.